Minä olen Seija. Ja minä olen Klaus. Me olemme nyt Kiimingin kirkossa ja ajattelimme, että muistellaan yhdessä hiljaisen viikon ja pääsiäisen tapahtumia. Ensimmäinen, josta ajattelimme kertoa, on palmusunnuntai. Silloin muistetaan sitä, miten Jeesus saapui aasilla ratsastaen Jerusalemiin. Ja ihmiset ottivat hänet iloiten vastaan, heittelivät vaatteitaan ja palmunoksia tielle ja huusivat Hoosianna, joka tarkoittaa Herra, auta, pelasta. Tästä päivästä muistona edelleen monessa kodissa askarrellaan pajun kissoja siunausta toivottelemaan, koska palmun lehviä meillä täällä Pohjolassa ei kasva. Toinen asia, jota voisimme muistella, on se, mitä Jeesus kokoontui opetuslastensa kanssa syömään kiirastorstaina. Jeesus otti leivän, nuusi siitä palasia ja antoi niitä opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Ja Jeesus otti viinimaljan, kertoi sen olevan hänen verensä, joka vuodattaa meidän kaikkien puolesta. Hän kehotti nauttimaan sitä hänen muistokseen. Ja sen vuoksi edelleen kirkoissa vietetään ehtoollista. Tuolta aterialta Jeesus siirtyi Getsemanen puutarhaan rukoilemaan. Siitä tapahtumasta on itse asiassa kuva täällä kirkossa, tuolla takanani alttariseinällä. Jeesus tiesi, että hänellä on edessään aika rankkoja asioita, ja hän halusi, että mukana olevat opetuslapset tulisivat hänen kanssaan rukoilemaan. Jeesus rukoili, että Jumalan tahto saisi toteutua. Ja tuolla Getsemaanessa hänet vangittiin ja sieltä hänet vietiin sitten pois. Pitkä perjantaina Jeesus vietiin Golgatalle ja naulittiin ristille. Siitäkin on täällä kuva. Hänen seuraajansa olivat surullisia, mutta näin täytyi tapahtua. Jumala oli nähnyt, että ihmiset tekevät monenlaisia pahoja asioita, ja niistä olisi pitänyt antaa ihmisille rangaistus. Jeesus ei halunnut, että meidän ihmisten tarvitsisi kärsiä rangaistusta, ja siksi hän kärsi sen rangaistuksen ristillä meidän puolestamme. Sitä kutsutaan armoksi. Vielä yhdestä asiasta ajattelimme kertoa, nimittäin pääsiäisen iloisesta viestistä. Jeesus oli kuolemansa jälkeen haudattu ja haudan eteen oli vieritetty suuri kivi. Kun naiset kolmantena aamuna saapuivat Jeesuksen haudalle, siellä odottikin yllätys. Suuri kivi oli poissa ja enkeli kertoi naisille, että Jeesus ei ole enää haudassa, ei tarvitse pelätä. Jeesus on noussut kuolleista ja elää. Ja jokainen, joka tänäänkin uskoo Jeesukseen, saa luottaa siihen, että kuolema on voitettu. Tie taivaaseen on auki ja rakkaus voittaa. Myös tuttu vieraalla maalla kaukana virsi kertoo näistä pääsiäisen ajan tapahtumista. Thank you.
yhdessä vapahtajamme opettamin sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon teitä kaikki valtias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen.